Vaikka tänään tehdään stroganoffia Pirkan tapaan tai Sannan tapaan, ihan kuinka vaan. Aloitetaan siitä, että laitetaan lihaa vähän öljyä. Sitten roisku liedelle, vaatteelle, siihen keittiön taustaseinälle. Ja huomattavasti pienempi määrä meneekin tätä öljyä. Samoin laitetaan jo mausteet tänne mukaan. Suolaa. Pippuria. Jokaiseen leikkuupintaan kätevästi öljyä ja näin se myöskin ruskistuu sitten kauniisti tämä liha. Noin. No niin, nyt alkaa olla ruskistus hyvä tuolla eka kerroksessa. Käännellään vähän. Lisätään joukkoon sitten sipulikuutiot. Sitten vehnäjauhoja. Tässä vaiheessa sen verran pyöritätte, että kaikki rasva, mikä tässä on, niin sitoutuu tähän vehnäjauhoon, niin saadaan kaunis kiiltävä kastike, ettei jää niitä paakkuja. Sitten lisätään vettä ja tehdään se kahdessa erässä, että saadaan taas hyvä tasainen kastike aikaiseksi. Noin, nyt voidaan lisätä loppuosa. Pieni sekoitus vielä. Ja tämän jälkeen pistetään vähän hellaa pienemmälle ja annetaan hautaa sinne reilu tunti miedolla lämmöllä. Ja sitten stroganoffin valmistus jatkuu. Laitetaan suolakurkut, herkkusieniä, sitten tomaattipyrettä, sinne yksi ruokalusikallinen on hyvä määrä siihen. Ja sitten vielä pehmennetään, laitetaan ruokakermaa lopussa tänne. Sitten sekoitellaan. Tässä vaiheessa ei tarvii enää keittää kovin pitkään, meidän liha on tosi pehmeä, joksi yli tunnin tässä hautunut. Ja pienet persiljat vielä koristeeksi, niin sehän on loistava torstaipäivän päivällinen. Huomenna perjantaina jälleen loistavia vinkkejä viikonlopuksi. Nähdään silloin. Moikka!